Sitten täällä on joku tuonut sytkärin ja... Okei. Eikö herranjestas? Tämähän on kuule Simo... Onko se MP3 soitin? MP3. Aivan. Melkein iskemätön sammakko. Anna palaa, Sipe! Näytä meille! Tää lähtee silmät kiinni Niin tää lähtee. nokialaisen akku. Tää on lihasmuista. Pojat hihnalle! Pitikö sunkin näyttää passia? Nyt ollaankin sit Simo sellaisessa paikassa, että ei oo totta. No sen kyllä huomaa. Täällä nimittäin pyyhitään tietoja jäljittömiin. Ja se tapahtuu asianmukaisesti. Nimittäin meillä on täällä nyt nämä vehekset täällä kontissa ja täällä ne sitten käsitellään ne näittenkin tiedot. Siten, että kukaan ei saa tietää, mitä niissä oli tai on. Salaista. Katsotaan mitä on poika syö. Oi kato! Oho. Check. Otahan täältä. Mä alan heti tarrottamaan näitä. Joo. Mä rupeen nostelemaan näitä. Täällä on ihan hyvä kuntoista luuria vielä. Joo. Näistä varmaan saa. Kyllä. Joo, nehän menee tonne tietoturvapuolelle vielä. Tossa ei ole akku mukana enää. On kyllä hyvää tavaraa, tosi hyvää tavaraa. Katoppas, täällä on tämmönen melkein iskemätön sammakko. Kyllä. Iskehän tarrapoikaa vielä. Laita. Sitten täällä on joku tuonut sytkärin ja... Okei. Eikö herranjestas? Tämähän on kuule Simo... Onko se MP3 soitin? MP3 soitin. Näitäkään ei tehdä enää. No ei tehdä kyllä. No mutta kierrätetään tavarat näistäkin sitten hyötykäyttöön. Otetaan herkut talteen, kuten kulta, hopea, platina ja palladium. Kyllä. Oli muuten harvinaisen vaikea päästä tänne. Pitikö sunkin näyttää passia? Joo, ei tänne naamavipillä ei tulla tänne. Joo, sit piti tehdä se joku ihme turvaselvitys. Okei, joo. Kyllä. Onhan täällä ihmisten tietoja. Niin ja ylipäänsä ketä täällä nyt on, niin kaikkihan he ovat nuo turvallisuusluokitusasiat käyneet läpi. Mutta meihin Apulannan poikiin voi aina luottaa. Me ollaan semmosia luotettavia poikia.